Se on morjesta morjes Game Expo-messuilta. Meillä on Toni Kaasinen. Moi, mitä sulle kuuluu? No terve tosiaan. Täällä Game Expo-messuilla lauantaita vietetään ja messu on toinen päivä. Niin hyvät on fiilikset ja odottavaiset myöskin, että ensimmäistä kertaa ihan ikiomat pelimessut messukeskuksessa. Ja ollaan tosiaan aikaisemmin DigiExpossa pyöritty jo useampana vuotena ja tänä vuonna sitten mennään ihan Super Mariolla ja Pokemonilla täysin. Että on tämmöinen niin kuin loppurutistus tähän vuoteen vielä ennen joulumyyntejä. Että hyvin on porukkaa niin kuin näkynyt. Eilen oli ihan hyvä määrä perjantaina ja tänään odotetaan sitten Ryysistä, että hyvät fiilikset siltä osin. No kyllä, ja Pokemonista puheella. Siinä on todellakin ollut semmoinen vuoden yllättäjä Pokemon Goon kanssa, koska sitä ajattelin, että no kyllähän sieltä nyt joku semmoinen kiva mobiilipeli tulee, kyllä sitä joku pelaa. Ja sitä pelasi sitten muutama heppu siinä ihan kivasti, että jopa tuolla Salon marketeilla ja toreilla, siellä oli kansa ihan niinku toreja myöten, että se olisi voinut luulla, että se oli isommakin joku tanhu käynnissä. Mutta mitä luulet, että kun nyt Pokemon Sun ja Moon tulee, niin tuleeko tätä yleisöä myös sitten niin kuin tästä Goon-parista, että löytääkö ne nyt niin kuin nämä uudet sitten 3DS-pelit? Kyllä mä uskon oikeasti, että itsekin tässä on niin kuin messuilla kattellut, niin Pokemon-pelit on ollut nyt ihan erilaisessa niin kuin asemassa kuin aikaisemmin tämän Pokemon Goon myötä. Eli itsekin kun on pelannut sitä ihan niin kuin julkaisupäivästä lähtien päivittäin, niin kyllä siinä ihan on nähnyt ihmisiä, jotka ei koskaan Pokemonista kuullutkaan, niin samanlaista yleisöä on myös täällä messuilla ollut. Että Pokemon Sun ja Moon, Pokken-turnament, erityisesti Wii U:lla, niin ihan kuin ihmiset löytää sitten Pokemonin ensimmäistä kertaa nyt näissä videopelikonsoleilla, että Pokemon Go on varmasti tuonut paljon niin kuin uutta yleisöä ja se on kaikille meille hyväksi, että uutta yleisöä tarvitaan. Ja Pokemon Sun ja Moonhan tosiaan tulee nyt 23. päivä marraskuuta, että monta päivää ei tarvitse odotella tässä enää sitten marraskuussa. Ei, ja se todellakin vaikuttaa siltä, että siinä on nyt niinku, siinä on vähän samaa, kun ne Pokemonit kuitenkin näyttää vähän pikkasen ehkä samoilta, kuin on näitä Aloha-muotoja ja näin poispäin. Mutta siitä kuitenkin niillä on myös uutta, koska ne on niinku erilaisia, niin se tarjoaa myös vanhoille pelaajille semmoisen kivan niinku, tämmöisen uuden hyppäyksen kuitenkin, että se ei tunnu vaan siltä, että mitäs tää on tää sama vanha Pokemon-peli. Ja no, mitäs sitten toi mobiilipuoli muuten, kun Nintendo sitäkin on vähän niinku kummasti ja yllättäen tuolla Applen esittelyillä heitti tämän sen Super Mario Runin, vai oliko se tämä nimi? Joo, Super Mario kyllä. Run, kyllä. Kyllä, tämmöinen, ja sitten muutenkin mobiilipuolta aloittanut panostamaan, niin onko sieltä jotain sellaista toivetta, mikä Nintendo-sarja olisi, mikä tulisi niinku seuraavaksi? Mikä voisi tulla seuraavaksi? No sen tiedetään, että Super Mario Runin jälkeenhän on tulossa Animal Crossing ja mobiilipeli ja sitten on Fire Emblem tulossa myös. Näistä tiedetään tarkemmin sitten niin kuin maaliskuuhun mennessä ensi vuonna, että varmaan sitten samoihin aikoihin kuin Nintendo Switchistä ollaan kuultu ja kaikki tarpeellinen. Ja niin mikä voisi olla sitten semmoinen, mistä voisi tulla, niin siellä on niin monta, että Metroidit, Zeldat, miksei, voisi toimia, mutta mä uskon, että Super Mario Run on kuitenkin se ensimmäinen niin kuin, sanotaan päänavaus Nintendolle, että se on oikeasti niin kuin monet vuodet Nintendo miettii, että lähteekö mobiilibisnekseen vai ei, niin nyt on kyllä sopiva aika, täytyy sanoa, että niin kuin, ensi kuussa nähdään joulukuussa. Ja jos täytyisi joku toive heittää, niin kyllä mä sanoisin, että F-Zero voisi tulla mobiilille. Se on aina täytyy sinne suuntaan heittää, että sitä on niin kauan odotettu, että toivo elää vielä. Kuhan vai mikä ihan taiin peli tuu silleen, että joutuu omalla autolla ja sieltä laskee kilometrejä, että joutuu ottamaan vähän vauhtia tuon motorilla, että ei kuitenkaan ihan semmoista. Mutta nyt kun avasit tuosta vähän Twitchiä, niin mites teikäläinen, kuinka hypeissä sä oot, kun näit sen ensimmäisen 3 minuuttisen, että herättikö se sussakin yhtä paljon kysymyksiä kuin kaikissa muissa? Kyllä täytyy sanoa, että kotona oltiin aika hiljasta sen videon jälkeen, että niinku hetken täytyy kerätä vähän sellainen ajatuksia, että mikä tämä oli ja näin poispäin, mutta sitten kun katsoi sen uudestaan sen videon, niin kaikki tuli niinku selväksi, että mikä se konsepti on. Mutta kaikki sitten nämä julkaisupelit ja muut tärkeät speksit, niin nehän me saadaan tietää vasta tammikuussa 13. päivää, että kyllä paljon kysymyksiä on, että akun kestoja, miten nämä ohjaimet toimii, minkä tapaisia niin kuin pelejä tulee, että miten hyödynnetään näitä uusia ohjaustapoja. Niin tämä on mielenkiintoista aikaa, mutta kyllä mä sanoin, että niin kuin vanhana niin kuin retrofanina niin näki myös sen, että siellä on paljon potentiaalia kyllä, että Nintendolla on hyvät nyt saumat näyttää, että taas jotain uutta tulossa. Että, ja täysin uusi konsepti, että nyt niin kuin, erottaa tämä ihan täysin 3DS:stä ja Wii U:sta, että tämä on taas jotain uutta. Ja aika näyttää sitten tammikuussa, että miten Nintendo on onnistunut. Ja itsellä ainakin kova luotto on nyt, että hyvä setti on tulossa.
Ja se on todellakin jo jännä noista peleistä, kun niitä kuitenkin näytettiin siinä ja oli silleen, että tämä on Skyrim, mutta se ei kuulemma ole Skyrim, koska sitä ei ole vahvistettu eikä sitä vahvisteta ennen tammikuuta, joka ehkä vähän jännäkö ratkaisu, mutta no toisaalta se on Nintendon tapa tällä hetkellä, tuntuu olevan silleen, että no me pidetään päämme silleen, että kyllä. Me sanotaan, että me pidetään silleen, että me puhutaan tolleen ja sitten me ei sanota yhtään mitään. Just et näin, hyvin niin kuin tarkkaan miettiä, että mitä paljastaa nyt, ja nyt on oikeastaan Nintendo tehnyt sen, mitä lupasi, että he kertoo tänä vuonna tarkemmin, mikä NX, eli Nintendo Switch, on sitten tosiaan, että aiemmin monet puhuu NX:stä ja luuli jo, että se on se lopullinen nimi, mutta nyt Nintendo teki tämän Switch ja vaihtoi nimen sitten loppumetreillä, niin kuin yleensä on tapahtunut, niin aika näyttää, mitä tulee, ja mielenkiinnolla odotaa, että nythän me tiedetään toki, että mitä on tulossa, että Zelda nyt on ihan varma, että se tulee sekä Wii Ulle että Nintendo Switchille, että se on ainakin varma, ja video antoi ymmärtää, että uutta Mario on tulossa ja on Mario Karttia, että varmasti niin kuin näitä tuttuja sarjoja nähdään, mutta kun katselin tätä pelijulkaisijoiden listaa, niin se on aika huikea lista kyllä, että se on niin kuin jotain, mitä ei aikaisemmin ole nähnytkään, että näin vahvaa tukea heti alkuun, että tämä oikeasti antaa paljon niin kuin mahdollisuuksia ja toiveita siitä, että ensi vuoden E3-messut on aika huikea, että mä luulisin, että siellä pääsee sitten kunnolla niin kuin testaamaan. Ja miksei jopa aikaisemminkin, että Japanissahan tosiaan Nintendo pitää tämän tilaisuuden 13. Tammikuuta, niin silloin varmaan ensimmäiset pelit on testattavana. Että sitten ollaan taas viisaampia kuin mitä nyt tällä hetkellä. Nyt on aika paljon kysymyksiä ilmassa varmasti kaikilla. Kyllä. Miten sitten miten Bergsola lähtee niinku tätä tälle Suomen maalle esimerkiksi tuomaan? Et kuitenkin no Viulla oli vähän niinku, että se ehkä pikkirikkisen heikko. Sille toisaalta se on Nintendo omaakin saasta ehkä vikaa, että se oli niinku aluksi oli just, että ihmiset ollut varma, että onko se Wii lisälaite vai onko se oma konsoli vai mikä se ylipäätänsä on. Ja nyt kun on sille veni vähän heikommin sitten, vaikka pelitarjontaa puolesta niin kuin ei olisi pitänyt mennä, niin miten tekeekö Bergsala jonkun muutosliikkeen tämän sitten Switchin kanssa? Joo, siis mä uskon, että sieltä tulee erilainen markkinointitapa kyllä, että niin kuin Wii U, niin kuin sanoit, että ihan loistava pelikirjasto ja näin, mutta se viestintä oli vähän sitten niin kuin jätti paljon niin kuin auki, että se olisi ollut voinut olla selkeämpää, mutta nyt mä uskon, että tämä Switchin niin kuin jo pelkän esittelyvideon myötä se on paljon selkeämmin tullut esille, että mikä tämä on, että täysin uusi konsepti ja näin poispäin, niin varmasti tullaan niin kuin uusia tapoja harkitsemaan ja muuten, että nämä tarkentuu sitten tosiaan lähempänä julkaisua, mutta yllätyksiä varmasti on tulossa, että ainakin itse on ihan täpinöissä ja tälleen, että valmistelut on jo käynnissä, että hyvä setti on tulossa, sen voi sanoa, että tässä kohtaa, mutta tarkemmin ei voi vielä paljastaa mitä. Valitettavasti. Joo, no mitäs sitten todellakin, kun tämä Wii U alkaa olemaan vähän, että siitä niinku ehkä vieteristä alkaa veto loppumaan ja se ehkä niinku laitetaan niinku vähän sitten jalustalla alemmas, kun Switch tulee, niin onko siitä niinku, mitä pelejä on sulle jäänyt henkilökohtaisesti sille oikeasti tosi hyvällä tai niinku mieleen? Joo, eli toi on ihan totta, tosiaan niin kuin todella hyvä pelikirjasto, ja nyt täytyy vielä se mainita, erityisesti täällä Game Expossa on huomannut, että monelle Wii U on ihan uusi tuttavuus. Eli nyt on puhuttu, että aika hauska tämä yhtälö, että niin kuin ensimmäistä kertaa nyt varmaan tämän Pokemon Go huuman myötä, niin esim. Pokken Tournament, se on ollut ihan ällistyttävä niin kuin suosittu tällä messulla. Porukka on päässyt testaamaan sitä tuolla pelilavalla Pokken Tournament miniturnauksessa eilen, jossa oli niin kuin huikea meininki, ja osastolla koko ajan pelaajia, niin kuin kaksinpelimoodi käynnissä, ja niin tämän myötä mä sanoisin kyllä niin kuin Pokken Tournamentti, Mario Kart 8, Super Mario Maker, Splatoon, ehkä semmoset, mitkä heti hyppää kärkeen, ja ei sovi unohtaa myöskään Pikmin 3, että se on niin kuin, itselle oli semmoinen kyllä, että niin kuin oikein nostalgiatrippi, että Gamecuben peli tullaan julkaisemaan, ja samalla tavalla kuin Super Mario 3D World oli semmoinen, että niin kuin, jos miettii, että porukkapeli, niin se on yksi parhaimmista edelleen tänä päivänäkin, että siis, ja kun Nintendo Select-sarjan pelejä, näitä halpissarjan pelejä on nyt todella laaja kattaus, niin mä uskon, että sieltä löytyy kyllä tämmöisiä kultaisia pelikokemuksia varmasti moneen makuun, että kannattaa ihan tsekata, että nyt viimeistään niin kuin Nintendo tämän Wii U:n pelikirjasto, että siellä on todella paljon hyviä helmiä, että
jokaiseen pelimakuun, että antaa niin kuin mahdollisuuden Viulle tänä jouluna tai sitten just tota kavereiden kanssa pelaa, niin tota, varmasti löytyy niin kuin hyviä hetkiä. Että ei ole Viu vielä niin kuin lähtemässä mihinkään, ainakaan näiden pelimessujen tiimoilta, että hyvin näyttää vetävää porukkaa. Ja eikä sovi unohtaa myöskään uutta Paper Mario Color Splashiäkään, että on niin kuin hyvät tota fiilikset tullut täällä messuilla monelle, että tosi värikäs seikkailu, että paljon hyviä pelihetkiä varmasti Wii U:lla vielä tullaan näkemään. Ja jos jotain niin kuin ladattavista peleistä, niin kuin mainitsin, että on F-Zeron aikaisemmin, niin tämä Fast Racing Neo on itselle semmoinen, että mä pelaan sitä, en nyt ihan päivittäin, mutta joka viikko kuitenkin reippaasti, että se tuo semmoisia hyviä fiiliksiä niin kuin F-Zeron ajoilta. Niin sieltä on tosiaan näitä eShop-pelejä kannattaa myös käydä tsekkaamassa. Että siellä on niin kuin, Trine 2 löytyy ihan näitä alkupään pelejä ja siis paljon hyviä juttuja on siellä, että eShop kannattaa myös muistaa ja sitten tosiaan nämä Nintendo Select-sarjan pelit, että kannattaa käydä tsekkaamassa. Joo, en mä sen enempää teikäläistä häiritse. Kiitos tästä haastiksesta ja... Joo, kiitoksia. Ne. Ja hyviä messuja teille. Joo, siitä sama. No, mutta kiitos. Jatketaan.